Päivää täältä Jyväskylän Monnarilta eli Hirviöluolasta ja hyvää isänpäivää myöskin kaikille. Täällä Jyväskylässä on alkamassa Futsal-liigan 8. kierroksen ottelu ja todellinen klassikko-ottelu Kampuksen Dynamo vastaan Sievi FS. Nämä joukkueet eivät esittelyjä kaipaa suomalaisen futsalin seuraajille. Viime kevään Suomen mestari, hallitseva Suomen mestari Kampuksen Dynamo eli Kady sekä sitä edelliset 3 Suomen mestaruutta kahminut Sievi FS tuolta Sievin ja Ylivieskan seudulta Pohjois-Pohjanmaalta. Ja tämä ottelu on osa tuplaviikonloppua. Tänään tällä viikolla on pelattu kokonaista 2 kierrosta ja kaikki muut ottelut on jo tähän mennessä saatu päätökseen paitsi tämän illan Helmi sokerina pohjalla isänpäivän iltaan Kady vastaan Sievi FS. Minun nimeni on Samu Kytölä ja täällä tuotannon tuottaa Leppis Productions Jyväskylän Monnarilta. Siispä oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää ja tervetuloa seuraamaan suomalaista huippufutsalia. Lisäksi joka kerta kun Revolutionin kulmasta vedetään kulmakottu, lähdetään uusi kortti arvataan. Vierasjoukkue Sievi FS tuossa jo valmiina aloitukseen. Heillä aloitusviisikkona maalissa itse oikeutetusti 12 Miika Toivola ja kentällä 10 Nikola Ertsek, 4 Henri Heikkilä, 6 Atte Häivälä ja rohkenen sanoa ensimmäistä kertaa tällä kaudella kokoonpanossa, ellen aivan väärin muista tai ole jotain missannut, 7 Joni Pakola, erittäin tuttu pelaaja monille futsalin seuraajille. Joni Pakola ensimmäistä kertaa tällä kaudella kehissä ja Kady avaa viisikolla, ehkä hieman yllättävälläkin viisikolla maalissa Nippe Laitinen, Mikko Kytölän lisäksi Korsunov, Vidakovic, Arash. Eli 3 pelaajaa mennyt kenttäpelaajista uusiksi avauskokoonpanosta. Nippe Laitinen tosin aloitti maalilla jo eilen Tampereella Ilvestä vastaan ja Mikko Kytölä tietysti kapteenina avauksessa, mutta 3 muuta kenttäpelaajaa on päävalmentaja Vasko Vujovic vaihtanut aloituskokoonpanosta. Mikä tarkoittaa sitä, että vaihtopenkillä vuoroaan odottavat ja aivan varmasti kentälle tässä ottelussa tulevat
Christian Radin, Jani Korpela sekä Newton Junior. Niila-Ville Laitinen, Arash Moridiaz, Pytölä, Korsunov ja Sievi prässää heti. Vidakovic laittaa siinä pallon takavasaralla yli sivurajasta ja Vidakovic ja prässäämässä hänen melkein maanmiehensä serbialainen Nikola Ercek ja ainakin kaimansa Nikola nimisiä molemmat. Toki kadyn Nikola Vidakovic on Montenegrosta eikä Serbiasta. Samaa kieltä miehet käytännössä puhuvat. Ja siinä yrittää ja Vidakovic väkisin läpi. Nyt Mikko Kytölä liukuu. Ja oikea-aikainen liukuhan se oli. Pallo pois vasentakaistaa hyökkäävän Henri Heikkilän ulottuvilta. Sievin kokoonpanosta pari havaintoa. Nähdäkseni siellä ovat pelikiellossa kapteeni Juho Alasuutari sekä Radik Ahmed Hanov. Ainakin ensimmäinen tuon pelikielossa ja laskelmieni mukaan myös Radik Ahmed Hanov ei ainakaan ole tänään pelaavassa kokoonpanossa. Ja Vidakovic riistää, Arash laukoo. Tuomarit näyttävät palloa kulmalle. Tämä näytti mielestäni, että maaliheitto oli suunut pelin jatkamistapa, mutta kyllä siinä varmaan Tuomas Määttä näki tämän paremmin. Ai ai. Erinomainen luppipallo Mikko Kytölältä, mutta nyt oli kyllä Sergei Korsunovilta heikompi yritys. Korsunovin vasemman jalan volleyhän nyt on tietenkin aikamoinen erikoistilanne pelote Dynamolla, mutta tämä ensimmäinen yritys suuntautuu ylärekisterin todella kauas maalista. Heikkilä ei saa millään avattua peliä. Arash painii Nikola Ercekin kanssa. Ja Vidakovic laukoo vihaisesti oikealta laidalta, jossa häntä vastassa Joni Pakola. No, ei tämä ainakaan turhan varovaisesti ole alkanut. Sievi sai tuossa hieman paikan tynkää, mutta kadyllä niitä paikkoja pari kolmekin tässä jo ollut. Mikko Kytölä, joka nykyään siis aika paljon pelaa tuolla pohjapelaajan paikalla, suojaa pallon yli sivurajasta, Atte Häivälä ei sitä saa. Korsunov, Kytölä, Arash. Oi oi, siinä, no ihan sallituin keino on kyllä Heikkilä. Riistipallon Vidakovicilta. Vidakovicin suojaus ei nyt vaan riittänyt. Vidakovic, joka eilen pelasi erittäin pienet, vähäiset minuutit tuolla Tampereella Ilvestä vastaan, on nyt aloitus kokoonpanossa. Tosiaan, eilen pelattiin myös futsaliigakierros ja toki molemmat kentällä olevat joukkueet olivat tulessa. Eilenkin Kady haki aivan upean vierasvoiton Tampereen Ilveksestä. Pelissä, jossa voittomaali tuli 10 sekuntia ennen loppua. Nyt kuitenkin Vidakovic ja Korsunov painivat siellä Heikkilän kanssa. Heikkilä taitaa toimittaa kapteenin virkaa Juho Alasuutarin ollessa pelikiellossa. Sievikään ei pisteitä jäänyt, päinvastoin nappasi 2 pistettä tiukasta vieraspelistä Espoossa GFT:tä vastaan. Erittäin hyvä suoritus Sieviltä napata sieltä 2 pistettä. Olkoonkin, että voitto tuli vasta voittomaali kilpailussa. Kady vaihtanut kentälle Newtonin, Korpelan ja Radinin. Nyt siellä kokoonpano näyttää enemmän siltä, mitä se on viimeaikaisissa otteluissa aloitus ollut. Sievi vaihtanut kentälle Jarmo Junnon ja Jesse Heinosen. Heinonen tätä uudempaa Sievi-kalustoa. Ja nyt Ercek puolustaa aivan erinomaisesti tuon tilanteen. Nimittäin vastassa oli yksi liigan fyysisimpiä pelaajia Jani Korpela ja Ercekän tuon pallon voitti. No siinä oli pientä hyökkäyksen tynkää pelkällä avausheitolla Sieviltä. Henri Heikkilän ohjaus kuitenkin reilusti yli maalin. Silmiin pistävää tämän viikonlopun kokoonpanoissa Kampuksen Dynamolla se, että maalilla pelasi koko eilisen Ilves-ottelun Niila-Ville Laitinen. Ja hän on maalilla nytkin. Aivan erinomainen syöttö haku siinä Newtonilta. Mutta Korpela ei saa palloa ennen kuin Sievi puolustus sen liukuu paremmille, väljemmille vesille. Kyllä Juha-Matti Savolainen kokoonpanossa on, mutta liekö sitten pikkuvaivaa vai kenties vaan pelutusvuoro näin, että Nippe ottaa nyt tähän väliin tuplaviikonlopun. Radin yrittää siinä haastaa
Junnoa, mutta Junno on näissä kyllä kova luu. Ei sentään pääse hyökkäämään, vaan Mikko Kytölä oli varmistamassa. Ja kyllä pelutus näin on. Vaikka Jani Korpela on jo kentällä, niin Mikko Kytölä on nyt se pohjapelaaja tässä suurilla minuuteilla Dynamolla. Ja onhan tämä uusi tilanne sekä Dynamolle että Mikolle itselleen. Siellä on nimittäin velipoika Jukka kyllä lähes aina Mikon Dynamossa. Ja kentällä ollessa velipoika Jukka hoitanut tuota pohjapelaajan virkaa. Nyt on tehnyt Jarmo Junno ilmeisesti koiruksia. En usko, että iso mies Jani Korpela huvikseen tuolla pitelee naamaansa. Tuomareilta tämä meni läpi sormien tai he eivät tätä nähneet. Ei sieltä tule minkäänlaista reaktiota tuomareilta, että kyseessä olisi ollut rike. Ehkä jotain pientä koiruutta siinä, mutta kyllä siinä käytiin sitten vielä anteeksikin pyytelemässä ja pallo jälleen Dynamolle epäsuorasta vapaapotkusta. Junno on kyllä kova otteinen pelaaja, enimmäkseen ja useimmiten pelaa oikein. Nippe Laitinen. Korpela Kytölälle. Kytölä kapteenina on kädessään. Ja nyt näki sitten Tuomas Määttä ottelun ensimmäinen erotuomari sinne rikkeen, joka kohdistui Newton Junioriin. Mikko Kytölä Newtonille. Newton otti kädellä tuon pallon. Aika varmasti olen näin tuossa, että Newton pelasi pallon kädellä mukaan, mutta eipä sitä kumpikaan tuomari huomannut. Ja kadulle ei rikettä, päinvastoin maalipaikka. Newton, Korpela Radin. Nyt on aika paljon taitoa kentällä Dynamolla kyllä. Niin kuin tietysti aina, mutta nyt on erityisen paljon. No, nyt on kohdannut Jani Korpelakin vahvempansa. Mitä tapahtuu kyllä erittäin harvoin näillä kentillä. Junnu siinä voitti kaksinkamppailun. Kyllähän Sievi on nyt sitten ihan hyvin vanhat sotaratsut saanut kehiin. Ennen kaikkea Henri Heikkilän paluu ja Joni Pakolan paluu erittäin pitkältä tauolta on varmasti siellä keltamustassa leirissä tervetullut asia. Kun Korpela! Radin! Ei! Nyt on siinä näyttää Christian Radinille, miksi et syötä, kun selvästi siinä Sievi puolustus liukuu uhrautuvasti pallon eteen. Ehkä syöttö olisi ollut parempi vaihtoehto Radinilta. Kytölä erikoistilanteen antajana. Ja nyt on siellä jälleen pahan teossa, mutta kyllähän tuon pallon poimii Miika Toivola kuin marjan. Siellä 13 Aleksi Kylmälä. Myös ehkä hieman vähemmän tunnettu sievisoturi, joka on kyllä ollut tällä kaudella erittäin suuressa roolissa Sievin peleissä ja tehnyt aikamoisen läjään jo maaleja. Niin kyllä sillä jo seuraava sukupolvi sieviläisiä futsalpelureita on kasvamassa, kun Ville Laitinen! Atte Häivälä on sorkkia pallon jo maaliin. Nyt saa Henri Heikkilä oivan katkon, haastaa Mikko Kytölää. Ei rikettä. Ei rikettä, vaan ihan vaan kulmapotku ja maalin siirto paikalleen. Tuomarikaksikkona Tuomas Määttä, Miikka Raininko. Sergei Korsunov lukee tuon tilanteen kuin eilisen sanomalehden ja pistää pallon aivan turvallisille vesille. Rajapotku antamaan yksi Sievi Futsalin ja sen edeltäjän YPA Sievin kulmakivistä. Henri Heikkilä, Häivälä Ercek. Ei pääse Ercek tästä ohi. Serbialaisia kentällä kaksin kappalein. Christian Radin ja Nikola Ercek. Heistä selvästi nuorempi on Kadyn Radin. Radinilla ikää
26 vuotta, tai paremminkin hän täyttää 26 vuotta lähiviikkoina. Nikola Erceg, 34-vuotias, edustaa serbialaista kokeneempaa sukupolvea, kun Kadu on lähellä tehdä maalin. Mutta aivan ei Korsunovin vippi tai chippi ohita Miikka Toivolaa, joka on kyllä Kadua vastaan usein ollut aika tärkeä pelaaja tuolla maalillaan. Valkoisessa, koko valkoisessa asussaan. Nyt käy Sievin vaihtopenki todella kuumana. Nyt käy Sievin pelaajisto vaihtopenki todella kuumana. Eivät ole tyytyväisiä tähän. Kadu, tuomariston mukaan Kadu riisti puhtaasti ja Sievi rikkomalla. Ja se on kolmas rike Sieville. Itse en ota tähän kantaa. Rikkeeltä se näytti, mutta ehkä niin näytti myös Kadun edellinen riisto. Vaikea sanoa tästä parvelta. Kentällä nyt myös Kadulta eilen huilaillut Joona Valkama, tamperelaislähtöinen pelimies, joka varmasti aina kentällä ollessaan pelaa pohjapelaajan paikkaa, juuri kun Arash Möridias on siinä päästä ohi Aleksi Kylmälästä. Kentällä jälleen Joni Pakola. Valkama on soturimiehiä, mutta syöttö ei ollut paras mahdollinen. Toinen soturi, Vidakovic, suojaa pallon yli. Ja soturi on tämäkin pelaaja, nimittäin Arash Möridiasin toinen lempinimi on Futsal Warrior. Nyt kuitenkin soturikaksikko sotkee pallon yli päätyrajasta ja joutuu ottamaan vastaan Sievi FS:n kulmapotkun. Ja toisin kuin parissa aikaisemmassa pelissä, nyt on Kadu lähtenyt ihan kyllä 8 kenttäpelaajalla liikenteeseen. Aika paljon Vasko Vujovic peluttanut 5-6 pelaajaa välillä, mutta nyt on 8. Ja siinä oli päivän toiseksi paras tai paras maalipaikka. Ja kyllä nämä kaksi lähintä paikkaa ovat molemmat olleet nyt keltapaitaisen Sievi FS:n. Oli lähellä Aleksi Kylmälä chipata pallon takavasaralla maaliin, mutta Kadun maalivahti Niilaville Laitinen oli kyllä mainiosti hereillä tuossa. Ja Vujovic leputtaa tämän kauden ykkösnyrkkiään. Siellä kuitenkin varsin hyvä kentällinen Kadulla. Totta kai edelleen kentällä ja Vidakovic on vahva. Vidakovic on vahva. Valkama Korsunoville. Vidakovic pitää pallon, yrittää ehkä vähän epätoivoisestakin asennosta ampua. Kyllä siellä keltapaitaisen penkillä on protestin makua ilmassa. Nyt pelaa Valkama Korsunov, vanha PP2-kko hyvin. Mutta Erceg lukee tuon, pääsee Sievi vastahyökkäykseen. Pakolla hakee vetojalkaa vapaaksi, tuo pitää torpata. Melko. Melko hyvin rakennettu hyökkäys Sieviltä ja nyt saa Dynamo sen siirtyvän virheen, mitä tuossa sieviläiset ovat jo kauan huutaneet. Rikkeet 1-3. Ja nyt joutuu taas Nippe Laitinen torjuntahommiin. Kyllä vaan Sievillä on taistelutahto ja kova nippu jalkeilla ja nyt tulee kentälle vielä kokemusta Henri Heikkilän hahmossa, niin tästä tulee kyllä erittäin tasainen ja kova peli. Sievi tässä on luonut 2-3 parasta maalipaikkaa. Dynamollakin on ollut maalipaikkoja, mutta ratkaisut heikompia kuin pallossa Junno. Yrittää väkisin Arashista ohi. Arash ja Nippe Laitinen tuon hoitavat. Nippe Laitinen. Junno. Junno Pakolalle. Ja Mikko Kytölä puolustaa siinä erittäin tarkasti Jesse Heinosta. Arash vai Junno? No Junno.
Edelleen Junno. Anteeksi, se ei ollut Jesse Heinonen, vaan se oli Aleksi Kylmälä. Heinonen on numero 3 ja Kylmälä 13. Näin vain kolmosen tuossa pikkuhiljaa oppii erottamaan herrat. Molemmat tuollaisia aika kookkaita, lupaavia pelaajia kyllä. Pallo onkin nyt Kylmälällä. Aras vääntää kovasti Kylmälän kanssa. Keitokseen tulee nyt myös Henri Heikkilä. Ja nyt se on pallo Newtonilla. Ei rikettä. Newton yritti kyllä ihan hyvää haastoa siinä. Ja Kadu pikkuhiljaa vaihtanut eilisen ykkösketjun kehiin. Newton pikkukahakassa siinä Henri Heikkilän kanssa. Newton yrittää jallittaa Heikkilää. Ai että kun Korpela olisi tuon pallon saanut haltuun, niin olisi tullut kyllä hyvä hyökkäys. Erittäin vaarallinen paikka. Erittäin vaarallinen paikka. Junno vähän osin hyvällä haastolla, osin ehkä pikku tuurillakin pääsi Mikko Kytölästä ohi ja aika hyvään paikkaan, mutta ei Junnolla ollut laukauksessa tänään laatua. Kuitenkin jälleen kerran osoitus siitä, että Kadu on tänään haavoittuva ja sievi vaarallinen. Kadun pitää parantaa. Kadun pitää yksiselitteisesti parantaa. Radin. Kytölä. Kytölä puolustaa Junnoa. Laitinen ja tämä pallo menee sivuriapotkuksi samalla kun Kadyn viimevuotinen pelaaja Juho Lopsi Rinne kapua katsomaan perheineen. Viikko Kytölä. Radin. Ilve ja Laitinen tekee pienen harhautuksen siinä, mutta kulmapotkuhan tuo on sieville. Ja nyt tämä pallo on Dynamon. Niin, Juho Lopsi Rinne oli Kadyn mukana 4 kautta. Sai viimein Suomen mestaruuden kruunuksi uralleen. Sitten Rinteelle riitti tätä lajia. Hetkeksi hän pelaa itse asiassa kakkosdivarissa paikallisessa joukkueessa nimeltä FS Phoenix. 1/7 kadypelaajasta, jotka jättivät Dynamon viime kauden jälkeen tai aikana. Ja näin ollen kadylle myös 7 uutta pelaajaa, joista 3, tai oikeastaan 8 pelaajaa, joista 4 junioreita. Joukkue on mennyt 50% uusiksi tälle kaudelle. Newton. Ercek. Toivola. Heikkilä vastaan Kytölä ja Kytölä joutuu rikkomaan. Jesse Heinonen. Kotijoukkue Dynamo. Jesse Heinonen sohi pallon rajasta. En ole kovin paljon nähnyt Jesse Heinosen pelaavan tänä vuonna tuolta Futsaliiga TV:stä, mutta se mitä olen nähnyt, niin varsin kelpo pelimies ja erittäin kova laukaus hänelläkin, muistaakseni vasuri. Joutuu ottamaan Ilville Laitiseen, sen verran ahdisteltiin siinä Korpelaa. Kytölä, mitä joutuu tekemään, se löytää vielä. No nyt oli kyllä Heinoselta melkoinen koiruus. Pelattu 10 minuuttia, eli ensimmäisen jakson puoleen väliin täällä Monnarilla. Tilanne 0-0, rikkeet 2-4. Sievi Futsalilla, eli Sievi FS:llä varaa ottaa vielä 1 kumulatiivinen rike. Kuudennesta mennään tietysti vapaapotkupisteelle. Radin kalastaa siinä maaliheiton. Sen Nippe Laitinen toimittaa Mikko Kytölälle. Joka takaisin Radinille. Kyllä Sievi kovaa prässää ja Dynamolla keskimääräistä vaikeampaa nyt tämä prässin purku kyllä. Mutta malttia riittää Dynamolla. Ja kyllähän nyt onkin osaa noihin Sievin erittäin fyysiseen peliin vastata. Ja nyt löytyy tilaa keskialueelta. Nyt on haasta.
Ja nyt tullaan käsitaskulle. Tämä on päivän selvä kortti. Ja keltaisen kortin saajana on sievi numero 10, Nikola Ercek. Aivan erinomainen haasto Newton de Souza Queiroz juniorilta. Pelattu 10,5 minuuttia ja sievillä virheet täynnä. Pallon takana Radin. Radin Korpelalle, mutta sievi puolustautuu erittäin hyvin. Taitaa joutua Radin ottamaan jopa Nippe Laitisen siinä. Laitinen lähetää pallon Korpelalle, mutta ei Korpela tuosta realistisesti tuosta pallosta kamppaile kolossaalisen maalivahdin Toivolan kanssa. Kylmälältä riistää pallon Radin. Nyt pitää sievin varoa pelaamistaan ehdottomasti. Kyllä sinä kannattaa jättää rikkomatta ainakin keskialueella ehdottomasti. Radin ottaa pienen mällin vastaan Heikkilältä, mutta ei siitä missään nimessä rikettä. Nyt peruuttaa Korpela. Ja nyt joutuu Toivola torjunta hommiin. Korpela pudottaa hyvin Radinille ja Radin laukoon. Nyt joutui sievi maalivahti Viika Toivola torjuntahommiin tosissaan. Ja jälleen Kadu pelasi hyvin ja maltilla. Ja laukojana tuossa hyökkäyksessä Christian Radin. Kytölä empii hieman. Erittäin kovaa pelaa Ercek vielä varoituksen ja rikkeen jälkeenkin, mutta tällä kertaa ehdottomasti puhtaasti. Ercek taitaa sinne nyt, Ercek on löytänyt vertaisensa kyllä nyt. Nyt on junior erittäin vaikea pideltävä. Ercek häntä nyt puolustaa mies miestä vastaan. Oi, Korpelalta erittäin huono syöttö. Ja Nipeltä, mikä tupla torjunta Nipeltä. Olipa tärkeä tupla tuohon väliin. Oli nimittäin erittäin huono syöttö Korpelalta ja Nippe joutui kyllä ottamaan sinä tuplatorjunnan pitääkseen maalinsa nollilla. Puhtaana sekavaa. Sekavaa painia tuolla vastalaidalla ja ehkä ihan hyvä ratkaisu sievi valmennusjohdolta ottaa tähän väliin aika lisää. Nimittäin aikamoista sähelystä on ollut ehkä jopa molemmin puolin tässä viimeiset minuutit. Niskan päällä kuitenkin niukasti Kady ja siellä muutama hyvä palloralli. Ja siltikin sanoisin, että sievillä maalinteko ehkä ollut lähempänä kuin Kady. Että sievi on ollut sitten vähän terävämpi tuossa aivan maalin suulla. Niillä Ville Laitinen pelannut erinomaisen pelin Kadyn maalilla ja pitänyt nollan. Tilanne 0-0. Ja tänään on siis pelattu jo lähes kokonainen kierros Futsal liigaa ja päivän tulokset menivät seuraavasti. Valkeakoskella Mad Max FC Kemi peräti 7-3. Ehkä yllättävän laveat lukemat siellä. Justus Kunnastakin 4 maalia kotijoukkueelle. Tampereella PP 70 vastaan Tervarit jatkoajalla 4-1. Somerolla Sovo Ilves 7-3. Niin ikään yllättävän suuri numeroisesti. Ja Espoossa aika odotettu tulos GFT Josepa 4-1. Ottelussa, jossa Josepa meni kuitenkin 1-0 johtoon ja jälleen kerran. Kädetkö siellä heiluu vai kyynärpäät vai mikä, mutta kasvoihin tulee ruumiin osaa ja siinä ei Miikka Raininko tuomari näe virhettä, mutta Joona Valkama Kadyn pohjapelaaja on eri mieltä. Kyllähän jos jotain soisi tuomareiden näkevän, niin se on kyynärpäitten ja käsien käyttö sillä tavalla, että isku kohdistuu päähän. Nämä pitäisi saada pois futsalista aivan ehdottomasti. Mutta tietenkään jokaista tilannetta ei voi nähdä ja mikäli tilannetta ei näe, niin Oi, tämä tuli pahan saumaan. Ercek laukoo kaukaa ja pelattu 12 minuuttia ja risat.
vähän liiankin tuttu mies vie Sievin 1-0 johtoon. Nikola Ertse. Syöttäjän osumaan toimii numero 13, Aleksi Kylmälä. Ja jälleen Ertsek laukoo, riistää pallon taimaltaan Vidakovicilta ja olipa harmillinen takaisku. Sievi johtaa 0-1. Ja ei voi sanoa, että ansaitusti kyllä. Kyllä Sievi on ollut terävämpi tässä maalinteon yrityksessä, kadulla omat paikkansa, mutta se ei auta, että on saatu Sieville 5 rikettä tauluun myöskin. Itse pitää osua tolppien väliin. Siinä Sievi on ollut tänään yhden maalin verran parempi. Valkamalta karkaa. Aras Vidakovicille. Aika hyvä hyökkäys, mutta lopulta Sievi tuon korjaa. Ja mahdollisesti nyt nähtävissä kadulle Vidakovicille hieman selkeämpi ketjupelutus kuin aikaisemmin. Niilaville Laittiselle pallo palautuu, siinä ei oikeastaan pohjapelaajaa ollut. Valkama. Mori Diaz. Menettää. Junno. Vidakovic riistää ja pitää pallon Dynamolla. On vahva ja pitää pallon Dynamolla. Siinä oli hyvin pelattu Nikola Vidakovicilta. Arasilta pieni, pikkusen pääsi pallokarkuun Aras Moridiasilta ja näin ollen peliä jatketaan Sievin rajapotkulla. Sitä antamaan Nikola Ertsek. Peliä käynnistää Junno. Häivälä. Ja Ertsekin syöttö, diagonaalisyöttö karkaa kauas ja kadu vaihtaa siinä hieman tällaista niin kuin tämän kauden ykkösketju tai eilisen pelin ykkösketjun näköistä ketjua kehiin. Sekunnit kuluvat. Ei oikein ollut syöttösuuntaa. Ja Radin joutuu rikkomaan siinä Aleksi Kylmälää. No se oli jo Dynamollekin kolmas rike, että kyllä tässä Dynamonkin täytyy hieman varoa lisää rikkeiden syntyä. Sen sijaan Sievi niitä täytyy varoa suuresti. Sievillä 5 rikettä täynnä. Junno. Pitkästä aikaa kentällä Pakola. Ertsek. Pakolan kautta Häivälälle. Pallossa Joni Pakola. Tuon pallon voittaa hyvällä sijoittumisellaan, hyvällä liikkeellään kadulle Jani Bambi Korpela. Ottaa seinän Mikko Kytölältä. Hyökkäystä käynnistää Christian Radin, joka saa tilaa. Radin Kytölälle. Lähtee takakiertoon. Kytölä on erittäin hyvä syöttelijä Newtonille. Korpelalle. Radin taas takakierron kautta tuonne pohjalle ja Newton. Korpela. Korpela lähtee haastamaan. Ja Nikola Ertsek puolustaa tuon hyvin. Pelattu 14.23. Sievi johtaa 0-1. Kytölä joutuu pudottamaan Nippe Laitiselle. Joko omien pelaajien liike ei ollut riittävä tai sitten Sievi puolusti niin hyvin, että syöttösuuntia ei ollut. Mikko Kytölä. Newton vastassaan Joni Pakola. Jani Korpela. Mikko Kytölä. Korpela. Sievi puolustaa tiiviisti. Vaikea päästä Dynamon tästä läpi. Ja se palkitaan. Rajapotkua omalta puolustusalueelta antamaan erittäin tuttu kaveri
Sievin tällä hetkellä ainoa maajoukkue pelaaja Jarmo Junno. Ja nyt joutuu Radin ja Korpela puolustushommiin. Pallo ajautuu Nippe Laitiselle. Mikko Kytölä Radin ja vain vaivoin Joni Pakola tuon pallon torjuu. Ja taas lähti yksi lahjakortti arvoittaa. Toki Sievin joukkueesta maaotteluita vyöllä on myös erittäin paljon Joni Pakolalla. Mutta hän ei tämänhetkiseen maajoukkueen rinkiin kuulu. No, jälleen kerran siinä toistuu tämä. No nyt tällä kertaa ei ollut kyse kasvoista, ehkä tuossa tuli pikku tälli jalkaan, mutta ei rikettä. Ja taitaapa Henri Heikkilälläkin olla sieviläisistä muutama maaottelu, ei tosin kovin monta. Nikola Ertsekillä en mene sanomaan mitään mahdollisesti kokemusta Serbian maajoukkueesta, mutta ei aivan lähivuosilta. Toisin kuin kadun numerolla 4 Christian Radinilla, joka siellä ottaakin tuollaista pystypainia maanmiehensä Nikola Ertsin kanssa. Ja nyt oli kyllä balkanilainen syleily, oikein veljellinen ja lämminhenkinen syleily tuossa osapuolina Ertsek ja Radin. Ja jälleen sama kaksikko pelaa vastakkain. Ja nyt on haastaa. Mutta Kadu hukkaa pallon. Ei ole Kadun pallo tuo. Niin, pidetään tai luullaan, uskotaan, että balkanilaiset ovat hyvin tulisieluisia ja ehkä se pitää paikkansakin, mutta myöskin erittäin veljellisiä ja sydämellisiä veikkoja. Jos niikseen tulee. Ja jälleen kerran. Nyt joko täytyy tuomariston tähän puuttua, tai tämä ei lopu koskaan. Mutta jos ei tuomari tarkkaan näe sitä, mitä tapahtuu, niin silloin ei voi rikettäkään viheltää. Semminkin, kun Sievillä tuolla taulussa on jo 5 rikettä tuutattuna. Varmasti iso kynnys. Turkoosi paitaa sillä tuomari kaksikolla 6 rikettä viheltää. Radin. Kytölä. Hieman huono kosketus, mutta palauttaa pallon. Nyt on hyvä 1-1 pelaaja. Korpela. Vasta se on Kytölän pallo. Kytölä häiritsee Heikkilä. Häiritsee juuri sopivasti, ei rikkeen verran, vaan sen verran, että... Nyt erittäin kuumana käy siinä Sievin Henri Heikkilä ja vissiin Miikka Toivolakin, mutta Sievillä on kuitenkin nyt pallo. Heikkilä haastaa Newtonia. Oi oi, se oli rohkea veto. Korpelalta päästää pallon jalkojen välistä kohti maalia Nipelle. Mutta ehkä sieltä Nipeltä tuli kommunikaatio, mitä tänne parvelle asti ei kuulunut, joka mahdollisti tuon tilanteen. Näytti kyllä rohkealta. Ja Radin kalastaa rajapotkun. Kellossa kohta 17 minuuttia ja Dynamo vielä maaleitta. Nyt on haastaa Junnoa. Ja saa Karylle jälleen rajapotku. Hyökkäystä käynnistämässä jälleen Radin. Radin peippailee ja Sievi puolustaa kyllä varsin hyvin, että täällä on Kadylle kuitenkin erittäin taitava hyökkäysvoiman nelikko kentällä ollut aika pitkään ja vähän siinä nyt hakataan päätä seinään. Nyt tulee vaarallinen paikka, mutta Atte Häivälältä karkasi sinne pallo pahemman kerran. Siinä olisi ollut mahdollisuus Sievillä naulata katkosta tilanne 0-2. Oi, nyt mennään kauniisti ohi, mutta ei Radinkaan kahdesta miehestä mene. Olipa upea harhautus.
vähän silmäkarkkia Monnarin yleisölle, jota on tänne isänpäivästä huolimatta ja ehkä juuri siksi saapunut tuollainen melko mukava määrä. Ei mitään valtavaa yleisöryntäystä, vaikka kyseessä on ehdoton huippuottelu. Ja ajassa 17.25 Vasko Vujovic vetää joukkonsa aika lisälle. Kampusen Dynamo aika lisälle. Kadylla on muuten tuolla vaihtopenkin puolella aika lailla uusi mies kokoonpanossa. Hän on kyllä ollut jo kesästä saakka treeniringissä, mutta vasta nyt mahtuu Vujovicin kuponkiin. Hänen nimensä on Reza Mohavedi. Ja hän on erittäin nuori 17-18-vuotias pelaaja, josta varmasti kuullaan vielä. Hyvin pelattu kulmatilanne, mutta Radinin laukaus ei ehkä ole parasta A-luokkaa ja Toivola torjuu tuon aika helposti. Muutenkin Kadyn laukaukset tänään ei ehkä ihan toivottua laatua ja toisaalta Sievin kunniaksi sanottava, että kyllähän Sievi aika hyvin on tyrehdyttänyt ja tukahduttanut Kadyn pelinrakentelun niin, että kunnon laukaustonteelle ei ole päästy. Reilu 2 minuuttia jäljellä. Sievi johtaa 0-1. Pallo Kadyllä omassa päässä kumminkin. Ja Radin joutuu purkamaan Sievi pressin alla pallon tuonne. Aina Sievi maalivahti Miika Toivolalle asti. Junno. Ja Aleksi Kylmälä. Siinä jatkossa kulmapotku, oikos nollakoiden kulmasta. Kulmaa antamaan Nikola Ercek. Aika paljon Sievi pelaa nyt suoraviivaisesti tuonne luukulle palloa ja se voi olla ihan hyvääkin Dynamoa vastaan. Jani Korpela purkaa kuitenkin, tällä kertaa ei mitään riskiä. Puretaan pallo kauas. Sievi lähtee pressin purkuun. Niin, että Miika Toivola on tuolla laidalla. Kady antaa pelata. Erittäin huono pystysyöttö. Aivan pataa surkea suorastaan. Ei rikettä siinä. Ja Christian Radin laukoo. Mutta Nikola Ercek blokkaa. Muutamilla sevipelaajilla on koko ajan asiaa tuomarin suuntaan. Saa nähdä, kääntyykö tuo jossakin vaiheessa heitä vastaan. Tyytymättömyyttä tuomioihin ilmeisesti. Jälleen kerran sama tilanne. Kadylla laukaisupaikka, mutta hyvin keskinkertainen laukaus, jonka Toivola oikeastaan poimii vaan hyppysinsä. Ei tarvi edes nyrkkeillä tai torjua sivuun, vaan Toivola pystyy ottamaan ilmasta kiinni. Laukaus on niin voimaton ja epätarkka. Näitä on ollut useampi tänään. Dynamolla on kuitenkin hyviä laukoja. En ymmärrä, miksi tämä näin menee. Pakola. Pakolalta riistää pallon hyvin Korsunov. Nyt oli parempi. Sergei Korsunov. Mikko Kytölä. Mikko Kytölä painii Nikola Ercekin kanssa ja ottaa 4. rikkeen Dynamolle. Tässä välissä pieni lattian luuttuamistauko, mistä saamme luuttuajat. Kiitos,
moppaaja, me ei yleensä tehdä moppaamassa. B-tyttöjä kuulutettu moppaamaan pyytettömästi, kuitenkin kadun pelaaja Werneri Salpakari sen tekee. Salpakarin vuoro tänään olla katsomon puolella. Siellä on nuoriso-osastosta tänään kokoonpanossa Resa Mohavedi sekä Hermanni Hoppula. Kokoonpanosta sen sijaan poissa tänään Tero Intala ja Mikko Takala. Intalalla ainakin pientä vaivaa varotoimenpiteenä. Häntä nyt leputetaan. Heikkilä. Ja nyt olisi kadulla 46 sekuntia aikaa leipoa tasoitusmaali. Tuollainen pukukoppimaali tähän loppuun. Nyt on. Oi, oi! Aivan loistavasti haisteltu. Aivan loistavasti haisteltu. Nyt on Junior antaa nopean rajapotkun, kun siinä Miika Toivola oli vielä ulkona maalitaan, mutta ei aivan askelmerkit Mikko Kytölällä sovi kohdalleen. Ja hän vasemmalla jalallaan sijoittaa pallon ohi. Pikkusen parempi askel. Askelmerkki tuohon, niin ilman muuta verkko olisi soinut. Tällä kertaa näin. Pakola lähettää pallon yläilmoihin. Mikko Kytölä ottaa rinnalla haltuun. Nappaa siinä Aleksi Kylmälän kustannuksella rajapotkun. Radin. Newton, olipa huolimaton syöttö. 6 sekuntia. Ja viimeiset 6 sekuntia tästä puoliajasta menivät hämmentyneissä tunnelmissa, sillä Newton on kentän ulkopuolelle ja pitelee jotain. Nyt toivotaan kyllä, ettei kadun rassitalismaani ole saanut pahempaa loukkaantumista siitä. Joka tapauksessa me täältä Lebis Productionsin puolelta lähdemme tauolle. Palaamme asiaan noin 14 minuutin kuluttua. Futsaliigaa Kadu Sievi tilanteessa 0-1 puoliaika. Tämän kauden jokaisessa kotiottelussa Revolutionin laaja kortilla. Äänestä kadun älkeistä pelaajan lähettämällä teksti- tai WhatsApp-viestiottelun käsiohjelmasta löytyvän numerolla. Myös äänestäneiden kesken arvotaan jokaisessa ottelussa ainakin 1 Revolutionin laaja kortilla.
hyvää sunnuntai-iltapäivää, tai siis sunnuntai-iltaa. Täällä Jyväskylän Monnarilla miesten futsal-liigaa. Kampuksen Dynamo vastaan Sievi FS alkamassa ja alkanut juuri toinen puoliaika. Ja tilannehan on se, että Sievi johtaa ottelua 0-1 Nikola Ertsekin maalilla. Dynamolla toisen puoliajan avaa ketju Korpela, Kytölä, Radin, Newton, maalissa Laitinen. Laitiselle jo toinen ottelu tänään. Oi. Luokaton syöttö, mutta Korpela paikkaa liukumalla. Jani Korpela. Radin, Newton ja Sievi aloittaa viisikolla maalissa. Toivola kentällä, Heikkilä, Pakola, Kylmälä ja tuolla vasemmalla laidalla painiva Ercek. Aivan suomalaisen futsalin ja Suomen futsalliigan eliittiä ovat nämä kaksi joukkuetta, jotka ovat keskenään jakaneet 4 edellistä Suomen mestaruutta, kun Korpela on lähellä päästä Nikola Ertsekistä ohi ja Ertsek vielä anelee siinä jotain tuomarilta, ilmeisesti rajapotkua Sieville. Elää suurella sydämellä mukana varmasti pelaaja, jonka jokainen haluaisi omaan joukkueeseensa, mutta ei kukaan vastustajakseen. Nikola Ertsek, Sievi FS. Ryssen ruokaa juomaan Nokia-sporttia rennosti hyvällä fiiliksellä. Kysy hämmentävän hyviä opiskelijatarjouksia ravintolasta. Meillä saa pelata myös sisällä. Sievi ehtinyt jo vaihtaakin. Juuri äsken mainittu Ertsek vaihdossa kentällä. Suomen maajoukkueen mies Jarmo Junno. Nyt kuitenkin Radin haastaa siinä Kylmälää. Mikko Kytölä. Newton Queiroz. De Souza Queiroz junior. Pallon liukkuu yli Aleksi Kylmälä, Sievi FS. Jälleen kerran siellä alkaa kolmikko Newton Radin Kytölä luoda uutta. Korpela kääntyy hyvin ja aika hyvä. Ai sentään. Nyt täyttää siltä, että Sievi maalivahti Miika Toivola saiko pallon päähänsä. Ilmeisesti odotellaan mitä tapahtuu ja toivotaan, että Toivola nousee tuolta täysipelikuntoisena jatkamaan. Korpelalta tuollainen ei edes erityisen kovaa veto, vaan paremminkin yritti ehkä tuollaista siivua, jolla yllättää Toivola, hyvä vireinen Toivola, ja kyllä tässä jonkinlainen pikkutyrmäys on käynyt. Pallo vielä pomppi sieltä roikkuna Toivolan päästä tuonne takatolppaa kohti, josta sen pelasti Joni Pakola aivan tolpan juuresta. Pakola katsoi parhaaksi, ettei yritä ottaa haltuun, vaan pisti pallon yli päätyrajasta. Ja mitä tekee Kadu nyt? Kulma antamassa Kytölä. Se ei mene siitä portista läpi, ei millään. Portissa Sievillä Kylmälä Junno. No. Tilanne taitaa jatkua Sievin vapaa potkulla. Kyllä, Dynamolle ensimmäinen rike. Mikko Kytölä kohtaa siinä Aleksi Kylmälää. Newton. Ei! Newton Junior! Ehkä kadun paras maalipaikka tähän mennessä. Nyt on pääsi aika hyvin läpi Mikko Kytölä. Ja nyt on sitten Kylmälä vastaan Korpela. Korpela on erinomainen näissä puhtaissa riistoissa. Tälläkin kertaa pölyn laskeuduttua tuon pallon voittaa Jani Korpela. Sen sijaan Korpelan syöttötyöskentely tänään, olin juuri sanomassa, ei ole ollut totuttua laatua. Ja tälläkin kertaa pressin alla Korpela pistää pallon yli rajasta. Sievi luo.
Junno saa pelattua Kylmälälle. Dynamon ja kotiyleisön onneksi Kylmälän veto vailla osoitetta. Erinomainen yritys vapauttaa Mikko Kytölä tuonne Aleksi Kylmälän selustaan, mutta ei aivan Kytölä sitä palloa saa haltuun. Ja pieni variaatio Dynamon pelutukseen siinä mielessä, että nyt pohjapelaajana on Newton Junior. Junno. Ohittaa Kytölän. Kytölä takaisin puolustamassa. Ja Mikko Kytölä hyväyleisö. Pakkas Marja ja Maa. Jani Korpela voittaa pallon Henri Heikkilältä erittäin hyvin, mutta syötöllä ei ole osoitetta. Joten Sievin rajapotku hyökkäys alueelta. Ja Sievin rajapotkua juonimaan nelikko Ercek, Junno, Häivälä, Heikkilä. Linjan mukaisesti ilmeisesti. Ei sittenkään. Olin väärässä. Kyseessä oli 4 sekunnin säännön ylittyminen ja rajapotkun suunta vaihtui. Newton, Radin, Korpela. Kytölä nyt rullaa pallo hyvin, mutta pitäisi myöskin murtautua. Radin vastassa on maanmies Ercek. Saa pelattua Korpelalle, joka Newtonille aika sääntöjen rajamailla kopauttelee Sievin Heikkilä siinä. Mutta vetää viime hetkessä jalan pois. Ja nyt riisti puhtaasti Heikkilä erinomaisesti pallon. Pelattu toista puoliaikaa 3.36. Dynamon rajapotku. Ja nyt sitten on Vujovic muuttanut pelutusta jonkin verran. Siellä ykkösketju pelaa nyt isoja minuutteja. Pelattu kohta 4 minuuttia, eikä Kadu ole tehnyt vaihdon vaihtoa. Sievillä vaihtunut jo nähdäkseni melkein, no kertaalleen koko ketju. En tiedä, onko Heikkilä tässä vielä käynyt vaihdossa. Ehkä on, ehkä ei. Radin keskeltä jallittaa pakolla, joka sen verran käyttää käsiä, että pitää pimennossa. Newton kaivaa pallon. Ai! Newton kaivaa hyvin pallon. Nyt on Kadun niskan päällä. Tähän väliin tekisi tasoitusmaalin Nasuria. Tekisi erittäinkin Nasuria. Mutta katsotaan nyt, mitä Dynamo tuolta erikoistilanne työkalupakista loihtii. Ei loihdi mitään järkevää. Joni Pakola puolustaa tilanteen hyvin ja voittaa pallon Christian Radinilta. Kyllä Sievi osaa nämä. Nyt! Ei! Kyllä Sievi osaa nämä erikoistilanteet puolustaa. Ei siitä pääse mihinkään. Vuosien kokemus ja siellä ihan nuoremmatkin liigapelaajat. Kylmälä, Heinonen. Ihan hyvin osa palettia, osa pakettia mielestäni. Tällä kertaa näin päin. Vaikea sanoa, oliko rikettä vai ei, mutta Sievi pelaaja makaa pidellen päätään ja törmäyksen toisena osapuolena lienee ollut Newton Junior. Sievillä tuossa muutama vaihtopelaaja, joita ei ole vielä käytetty. Maalivahti Marko Pirilä sekä Lenni Länsipää, Vilho Hanni, Jose Suihkonen. Muistaakseni eilen eivät nämä herrat kauhean paljon pelanneet tuolla Espoossa peliminuutteja, mutta kyllä heitäkin käytettiin tuossa voittomaalikilpailussa, joka venyi GFT Sievi-ottelussa 12 pariin. Atte Häivälä pitelee päätään.
Kadyllä tällä hetkellä pari käyttämätöntä vaihtopelaajaa, maalivahti Juppi Savolainen sekä Hermanni Hoppula ja Reza Mohavedi. Nyt kuitenkin peli taas käynnissä, Kylmälä mennyt vaihtoon. Anteeksi, Häivälä mennyt vaihtoon ja Kylmälä nimenomaan on kentällä. Pikku kahakoita. Nyt on luki siinä vain miestä, ei palloa, mikä oli ehkä fiksu ratkaisu. Kentällä Sergei Korsun. Oho, no nyt oli yllättävä kuvio. Joni Pakola antaa korkean pallon ja tavoittelee sillä Aleksi Kylmälää. Ei osumaan. Pelattu 5 minuuttia ja Dynamolla runsaasti aikaa tasoittaa tämä peli vielä, mutta jotakin pitäisi nyt kyllä tehdä. Ja edelleen siellä isoja minuutteja. Ai ai, hyvä idea, mutta Kytölältä hieman epätarkka syöttö. Kentällä nyt Sergei Korsunov. Ja Sievi lähtee luomaan. Pohjalta Heikkilä. Kylmälälle epätarkka syöttö Heikkilältä ja pallonhallinta siirtyy Kadylle. Radinilta luokaton syöttö Nikola Ertsekille. Mutta Korsunov puolustaa hyvin. Korsunov puolustaa hyvin. No, tälle ottelulle on ominaista se, että puolin ja toisin pelaajat pitelevät päätään tai jotain ruumiin osaa. Kyllä siinä ihan aidosti näyttää siltä, että Heikkilä on joku isku osunut, mutta millainen missä? Sitä emme nyt jälkikäteen voi tietää. Ei sillä nyt ainakaan rikettä tai mitään sen kummempaa ole puhallettu tälläkään kertaa. Peliä jatketaan Kadyn rajapotkulla. Puolustus päästä. Newton, Sievi prässää ylhäältä. Sergei, aika hyvä harhautus, mutta ei johda tulokseen. Pelattu 6 minuuttia ja Kadyn edelleen maaleita ja tämä nyt on ilman muuta uusi kokemus Dynamolle tänä syksynä kotimaan kentillä. Ja tuolla europeleissäkin maaleja syntyi mukavasti, kunnes main roundilla seinä nousi pystyyn. Radin, Korpela, Korsunov, Korpela, Sievi prässää koko ajan ylhäältä. Ja se johtaa palkintoon. Se Sievin hyvä prässi johtaa palkintoon, joka on pallon riisto. Ja välitön laukaus Nikola Ertsekiltä. Ja vaarallinen paikka, sanoisin. Ertsekin laukauksen kuitenkin kadipuolustus blokkaa. Ertsek. Ertsek ampuu reilusti ohi. Kyllä hänen laukaisutaidollaan kannattaa yrittääkin. Siitä osoituksena muun muassa tämän ottelun 1-0 johtomaali. Radin. Korpela, lähteekö haastamaan junnoa? Ei. Korsunov. Tyhjä maali Radinilla. Ja Radin laukoo yli. Erinomaisesti pelattu tilanne. Korpela, Korsunov ja diagonaali tyhjään. Tyhjään maalin takatolpalle Radinille. Onpa nyt. Vuorollaan ensimmäisellä puolella Mikko Kytölle ja toisella puolella Radin aivan hyvästä paikasta laukovat ohi tai yli. Radin. Ko-
Korpela, vastassa Häivälä, Korsunov, Newton. Maali! Se on maali! Se on Dynamon tasoitusmaali ja sen tekee numero 10. Sergei Korsunov, joka käy tervehtimässä isänsä. Hyvää isänpäivää, Andrei Korsunov! Vieressä myös velipoika Sander ja äiti Irina. Aivan mainio futsal-perhe. Tamperelais-viron-venäläinen futsal-perhe. Korsunovit! Tasoittaa numeroiksi 1-1. Maantekijänä numero 10, Sergei Korsunov! Oli upea ele kadyn ja liigan herrasmiespelaaja Sergei Korsunovilta käydä halaamassa omaa isäänsä. Nyt kuitenkin Sevi vastahyökkäyksessä. Ja Newton hoitaa Nipen kanssa tämän. Oli sydämen tykytyksiä, oli Jarmo Junnolta hyvä aihio, mutta onneksi Newton Junior ja Nipe Laitinen hoitavat tämän vasta hyökkäyksen. Kadu on tasoittanut tämän ottelun ja Sergei Korsunovin maalista myöskin sen verran, että se oli Newton Juniorin ensimmäinen syöttöpiste Suomen futsal liigassa. Tätä ennen miehellä 8 maalia 3 ottelussa. Mikko Kytölä. Rikkooko siinä kumminkin sitten Henri Heikkilää? Ainakin tuomariston mielestä kyllä. Ja se on Dynamon toinen rike. Sieville niitä 0. Dynamon toinen kumulatiivinen rikkomus. Nikola Ercek yrittää siinä hienoa kikkaa. Jättääkö? Ai, se on Sievin rajapotku eikä kadun. Katsoin, että mitäs Nikola Ercek tulla kantaa palloa mukanaan. No jopa sentään. Jopa sentään. Junno ohittaa taitavasti kadun puolustajan ja blokkaava pelaaja saa jalkaa väliin, mutta pallo ottaa kimmokkeen. Ilkeän kimmokkeen ja sinne se painuu yläpeltiin. 27 minuuttia 51 sekuntia. Eipä kauaa tämä peli tasoissa muhinu. Sievi siirtyy 2-2 johtoon. Ja syöttäjä numero 10, Nikola Ercek. Syöttäjäksi tuohon arvottiin Nikola Ercek. Junno heti perään pahaan teossa muutama sekuntia myöhemmin. Mutta hänen laukauksensa blokkaa Newton Junior. Olipa innoittava, ilkeä tilanne, koska kyllä Junno erinomaisesti ohitti siinä yksi vastaan ykkösellä. Nyt annettiin väärästä kohti kulma, mutta siihen ei puutu tuomaristo. Mikko Kytölä, Radin. Radin menettää tyhmästi pallon. Onpa sekavaa. Ja täällä laidalla näytetään rajapotkua. Toisella laidalla näytetään Dynamon vapaapotkua. Vapaapotku se on. Ensimmäinen erotuomari Tuomas Määttä sen näyttää. Ja samassa ajassa 28-20 Vasko Vujovic vetää joukkonsa aika lisälle. Paremman palvelun painotalo kautta maan. Kirjapainoassa.fi.
pienen ohikiitävän hetken. Sai siinä Kady paistatella tasatilanteessa, kunnes kovin tuttu kaksikko Nikola Ercek, Jarmo Junno juonivat Sievin johtoon. Mikko Kytölä, Radin. Radin harhauttaa. Mikko Kytölä puolustaa siinä Atte Häivälää. Nippe joutuu avaamaan nopeasti Radin jaharakoille. Mikko Kytölä, Korpela, Radin. Oi, hyvän katkon sai siinä Jarmo Junno. Kytölä, luodaan vasemmalta Newton, mutta Toivola poimii tuon marjan. Ai sentään, nyt on Dynamo jälleen kerran takaa jo asemassa ja sitä se on ollut ison osan tästä ottelusta, jota Sievi johtaa siis 1-2. Newton. Radin ei pääse Junnosta ohi. Hepposen erittäin kovaa tulee Junno selkään Newtonia. Tarpeettoman kovaa ehkä, mutta Kadylle vapaa potku ja Sieville toinen rike, niinhän tämä menee. Ja yleisö, teitä on tänään täällä paikan päällä 245 kappaletta. Kary Hirviö kiittää. Sinne se aika lailla päivän yleisömäärä loksahtaa mielenkiintoisesta ja kovasta vastustajasta huolimatta tuonne Kadyn runkosarjan keskiarvon tuntumiin, ehkä vähän alle. Tänään siis paikalla 245 katsojaa. Toki isänpäivä voi tähän vaikuttaa suuntaan tai toiseen. Monilla on muuta ohjelmaa isänpäivänä, kenties toisella paikkakunnalla, ja toisaalta taas ehkä moni perhe haluaa juuri isänpäivää täällä viettää. Joka tapauksessa tämä on Kadyn viimeinen kotipeli pitkään aikaan. Vasta 5 viikon kuluttua joulukuun puolessa välissä jatketaan kotiotteluita. Sitä ennen Kady käy 3 vierasottelun kiertueella. Radin on yrittänyt monta kertaa ohittaa Junnoa. Ei onnistu siinä nytkään ja ei myöskään saa syöttöä perille Newtonille. Ercek. No, sen näköinen pallo, että kyllähän tuosta kannattaa laukua, mutta nyt oli tällä kertaa Ercekiltä heikompi veto. Pelattu kohta 30 minuuttia ja tämä on Dynamolle tuttu tilanne tietysti muuten, mutta tänä vuonna aika... Tänä vuonna aika uusi tilanne, koska paljon Dynamo ei ole tänä vuonna ollut tappiolla. Aleksi Kylmälä ja Joni Pakola tällä tekevät pahojaan laidalla, mutta Dynamo blokkaa tuo mainiosti blokkaajana Mikko Kytölä. Nikola Ercek. Jarmo Junno. Junnon syötön katkoo Mikko Kytölä ja tuota irtopalloa ei saa itselleen Christian Radin. Nyt on Radinia puhuteltu. Voi olla, että seuraavasta vastaavasta heilahtaa kortti.
Ai. Aika tasaista. Paljon 50-50 palloja. Tällä kertaa Sievi saa jatkaa peliä. Ertse keskeltä, kuka menee sitä puolustamaan? Junno pelaa nopeasti luukulle Kylmälälle, mutta Kylmälä ei saa osumaan. Kaiken kaikkiaan vaarallista ja... Sievin prässi puree kerta toisensa jälkeen ja edes Dynamon ykkösnyrkki ei nyt saa palloa millään. Prässin purulla hallitusti tuonne hyökkäysalueelle. Siinä sekuntien loppuessa Ertsek tekee vähän tuollaisen kakkosratkaisun ja laukoo pallon päin. Korpela hankkii uuden kulmurin. Nyt tuli 4 sekuntia täyteen. Nyt on taas tuomarilla vaihteeksi puhuteltavaa Kadyn vaihtopenkin suuntaan. Ja ennen kaikkea puhuttelun kohteena Kadyn varamaalivahti Juha-Matti Savolainen. Korsunov kentällä. Korpela. Newton. Ei pääse Dynamo Prässin purulle. Ei pääse. Nyt on riistää. Ei. Hyvin pelattu, mutta laukaus heikko. No, Korsunov on tänään kuitenkin ainoa, joka on osunut maaliin. Että ei nyt häntä soimata, mutta nyt on aivan erinomainen riisto ja hyökkäyksen käynnistys, mutta eipä se mihinkään johtanut. Täällä Jyväskylän Monnarilla pelattu 31 minuuttia ja Kadyn Sievi ottelu lukemissa 1-2, kun Joni Pakola ui tuonne Dynamo-puolustuksen selustaan vaarallisen näköisesti. Onneksi ei saanut osumaa. Korsunov. Korpela. Korpela haastamassa Pakolaa. Newton. Korsunov. Sievin nelikko erittäin tiivis. Eikä siellä ole oikein taskua, mihin pelata. Ei oikein ole mitään ikkunaa. Auki syöttää ja Kadyn hyökkäykset tyrehtyvät. Sanokaamme, että tähän astisista Suomen rajojen sisäpuolella pelatuista otteluista tämä on se, jossa Kady on ehkä vähiten maalipaikkoja saanut ja Kadyn vahvuudet on Sievi tylsyttänyt aika hyvin tänään. Ertsek. Junno. Ja Junnoa vastaan painii Aras Muridias, joka pitkästä aikaa kentällä. Pelasi kyllä paljon ensimmäisellä puoliajalla, mutta nyt vasta ensimmäistä kertaa tällä puoliajalla. Ertsek vastaan Korsunov. Korsunov blokkaa. Nikola Ertsek. Junno. Ertsek vastaan Korsunov. Joutuu käyttämään maalivahdin. Toivola. Toivolan syöttö kuitenkin epätarkka. Ja Henri Heikkilä ei sitä saa haltuun. Kadyllä suuria vaikeuksia avata peliä. Suuria vaikeuksia. Totta kai tuplaviikonloppu painaa. Eilen oli kova peli, tänään on kova peli. Mutta niin oli Sievilläkin. Nyt oli Junnolta harvinainen ratkaisu, aika tuommoinen epätoivoinen
hehtaari pystyi tuonne sivurajasta yli. Tosiaan molemmat pelasivat eilen erittäin kovan vieraspelin. Sievi GFT:tä vastaan, Kadu Ilvestä vastaan ja varmasti jaloissa painaa. Ykkösketjut, ykkösmiehet pelanneet isoja minuutteja. Eilen pelanneet isoja minuutteja tänään. Se ilman muuta jättää jälkensä ja vaikuttaa, mutta silti pitäisi pystyä nyt hyvään suoritukseen, kun Kytölä pelaa Arasille. Aivan upeaa! Tämä tuli hyvään paikkaan. Sama mies iskee vasurillaan. Pelattu 32 minuuttia 35 sekuntia. Maalintekijä Sergei Korsunov. Aivan loistavasti pelattu Dynamolta. 5 sekuntia. Dynamo tasoittaa pelin lukemin 2-2. Syöttäjänä oli Aras Nurinjas. Numero 10 Sergei Korsunov. Kirjapain S ja SLV Rakennus. Loistavasti pelattu. Loistavasti pelattu ja nyt tämä on jälleen uusi peli. Luulenpa, että tässä Dynamo saanut boostia tekemiseen ja toden totta, varsinaista peliaikaa jäljellä mukavasti 7 minuuttia ja 10 sekuntia. Tässä voi tapahtua mitä vaan. Mutta täytyy sanoa, että lukemat ovat kyllä aika lailla ansaitut, että Sievi on tässä ollut kyllä täysin tasavahva. Tänään täysin tasavahva, kun Henri Heikkilä pujottelee. Ja vain vaivoin Dynamo selvittää tuon. Henri Heikkilä aika vaivattomankin näköisesti pujotteli siinä Dynamo-puolustuksen keskeltä. Ja onneksi siinä puolustettiin hyvin loppuun saakka. Kulmasta ja lahjakorttia jako. Ilman muuta tasatilannetta voidaan pitää melko lailla ansaittuna tällä hetkellä. Ja nyt sitten niin sanotulla pelimiehen kympillä mitataan, että kumpi tässä terävämpi ja taitavampi on. Ertse katkoo tuon helposti. Sergei Korsunov. Korsunov taistelee molempiin suuntiin hyvin. Loistava pelaaja. Ja vaikka tuossa moitinkin Sergeitä heikoista laukaisuista, niin mies on tehnyt 2 maalia, puolustanut aivan esimerkillisesti. Tuo meni kyllä sivurajasta, mutta ei sinne tule niin väliä. Suunnilleen samasta kohden kuitenkin. Mikko Kytölä. Korsunov. Korpela. Korpela paini Junnon kanssa. Aika kovaa painivaljakko. Aras voittaa tuon, mutta Nikola Ercek. Mikko Kytölä oikeasti oikea-aikaisesti paikalla. Ja Radin ei käytä maalivahtia, vaan laittaa pallon sivurajasta. Tässä olisi kyllä Nippe Laitinen. Oi, mistä antaa? Antaa kentältä. Aivan kentän puolelta, mutta ei sillä väliä, peli jatkuu. Älä päästä laukomaan, Mikko Kytölä. Mikko Kytölä vastaan Aleksi Kylmälä. Ja Mikko Kytölä hoksasi käyttää Nippeä. Nippe on hyvä jalalla. Erittäin hyvä jalalla, mutta tällä kertaa Nippekin laittaa pallon väärään osoitteeseen. Ja se menee tuonne Monnarin kattorakenteisiin. Toivotaan nyt, että ei tule kesken pelin sieltä ratkaisevassa tilanteessa häiritsemään pelin kulkua. Eiköhän se siellä ole kuin herran kukkarossa. Joona Valkama nyt kentällä. Ja Newton. Mutta nyt on menettää. Pakola. Ja Pakolakin menettää. Joona Valkama on tämmöinen soturityylinen pelaaja, josta sanotaan, että hän jättää verta kentälle, eikä se tarkoita, että tekisi vastustajalle pahaa, vaan enemmänkin sitä, että oi, nyt on Sergeillä paikka. Tällä kertaa Miika Toivola vetää pidemmän korren. Vaan Joona Valkama on valmis laittamaan itsensä likoon ja liukumaan itsensä verille. Sellainen pohjapelaaja nyt taistelee Atte Häivälää vastaan ja tämän pallon voittaa suverenisti Joona Valkama.
lempinimeltään Köse, eli Kösseli. Radin. Newton. Sergei Radin. Köse Valkama. Hakee vauhtia omasta päästä Radin. No, Sergeitä puolusti aika tiukasti siinä Jarmo Junno. Viimeinen 5-minuuttinen käynnistymässä, kun pallossa on Newton. Ja kun pallossa on Newton, mitä tahansa voi tapahtua. Ja mikäli tämä ottelu päätössummerin ja päätösvihelyksen kohdalla on tasan, siirrytään 5 minuutin jatkoajalle. Viralliselta nimeltään jatko-ottelu. Erinomainen takavasara syöttö Newtonilta. Ja samassa tilanteessa Rike. Nyt ottaa Newton. Radin, mitä tapahtuu? Sergei. No, Henri Heikkilä puolusti fiksusti tuon tilanteen. Siinä oli aiheita parempaankin, mutta rajaa potku. Kadylla nelikko. Newton, Korsunov, Radin, Valkama. Kun samanaikaisesti siellä huolletaan Miika Toivolaa, Sievin maalivahtia, tuo vaikuttaisi lihaskrampilta tai suonenvedolta, jompikumpi. Tosiaan Kady on tuolla sarja kärjessä, tai itse asiassa juuri tällä hetkellä GFT on pisteen edellä. Mutta Kadylla 2 rästiottelua GFT:hen nähden. Mikäli Kady tästä pisteenkin nyt ottaa, niin se siirtyy maalieron turvin GFT:n ohi sarjan kärkeen, mutta vielä ei puhuta pisteistä. Tilanne on kylläkin tasan, mutta peliaikaa jäljellä vielä runsaasti. Sievi puolustaa erinomaisesti. Kyllä täytyy sanoa, että vaikka Kady on alakastin vastustajista tehnyt selvää, niin kyllä Kadylläkin vaikeuksia on ohittaa näitä kaikkein kovimpia joukkueita Futsal liigassa tänä vuonna. Sievi on vahva myöskin paineissa. Painetilanteet, siellä on monta pelaajaa, jotka voittavat paineja. Yksi niistä on Henri Heikkilä. Joka pudottaa Nikola Ertsekille. Ja nyt jälleen kentällä Joni Pakola. Pakola vastassa reilusti nuorempi maajoukkueen mies Jani Korpela. Sievin sivuraja. Pakola ottaa Ertsekin keskialueelta. Heikkilä. Osoitteeton Korsunovilta. Jälleen Pakola. Pakola blokkaa tuon. Pelattu 36 minuuttia ja 3 sekuntia. Sievillä pallo. Sergei Korsunov katsoo parhaaksi lähettää pallon tuonne Sievi päätyyn ja sieltä joutuu Nikola Ertsek käynnistämään uutta hyökkäystä. Huono syöttö Ertsekiltä. Nyt pääsee Dynamo vähän pallon päälle. Newton, Radin, Newton, Korpela. Mitä tekee Newton vastassa Ertsek? Hyvät harhautukset, mutta huono laukaus. Newton Junior on oikea jalkainen ja hänen vasurinsa ei aivan samaa tasoa sentään ole, mutta erittäin arvoituksellinen ja hyvä pelaaja, hyvä vahvistus tähän Dynamon ennestään vahvaan rosteriin. Myöskin puolustussuuntaan mies osaa. Thank you.
Ja tässä nyt tapahtuu niin, että vaihto penkillä. Juppi Savolainen ottaa varoituksen. Mikä saattoi olla ihan viisastakin. Oli siinä sen verran tilanne kuitenkin päällä, että Sivillä olisi ollut pieni mahdollisuus nopeaan sivurajapotkuun. Että ehkä tuo Juppi Savolaisen taktinen varoitus lepovuorossa olevana maalivahtina oli ihan perusteltu. Sievi tärvelee oman erikoistilanteensa huonoon viimeistelyyn ja peliä jatketaan Nilville Laitisen maaliheitolla. Newton Kytölälle. Newton Korpelalla tilaa. Radin. Kytölä. Ja vaikeuksia Dynamolla päästä. Joko. Jaha, Sievi menee aika lisälle, kun pelattu on 37-05. Tosiaan, joko Dynamolla nyt painaa tuplaviikonlopun rasitus jaloissa, tai sitten Sievi osaa prässätä ja lukea Kadyn pelin avaamisen paremmin kuin muut joukkueet, mutta kyllä Kady ei näin vaikeuksissa ole ollut pelin avaamisessa vielä tänä vuonna. Kaksi tiukinta liigapelaajaa. Kaksi tiukinta liigapeliä tähän mennessä. Dynamolla olivat ilman muuta avausottelu Leijonaa vastaan, jonka Dynamo hoiti maalein 2-1. Sekä eilinen ottelu Ilvestä vastaan oli ehkä vielä kiperämpi otatus. Sen Dynamo voitti 2-3. Ja voittomaali syntyi tosiaan vasta 10 sekuntia ennen loppua Newtonin lapikkaasta. Ja vielä senkin jälkeen Ilves sai pallon tolppaan kertaalleen hyvästä tilanteesta, joten eilen oli kyllä pisteet tiukassa, vaan Dynamo ne kaikki kolme sieltä Tampereelta mukaan nappasi. Mutta miten on tänään? Kun vastassa on Sievi ja areenana Dynamon kotikenttä Jyväskylän monitoimitalo, eli Monnari, eli Hirviö Luola. Tilanne tasan, 2-2, kun Ercek haastaa Newtonia. Saa pelattua. Aleksi Kylmälä siellä prässää ja on lähellä saada pallon prässättyä. Kytölä, Radin. Ja tämä on toistunut tänään monta kertaa. Sievin hyvä prässi, Dynamon puutteellinen liike, syöttösuunnat puuttuu pallon ylirajasta. Sievi viljelee ehkä Dynamoa enemmän tuollaista pitkää, osoitteetonta kuitenkin. Se on toisaalta riskitön. Radin painaa ohi Junnosta, joka roikkuu Radinissa kuin takiainen. Ja kyllähän Jarmo Junno on Suomen parhaita yksi vastaan yksi puolustuspelaajia ilman muuta, että siinä mielessä Radin valitsi taistelunsa kyllä. Kova pelaaja oli vastassa. Rady pelaa Nilville Laitisen kautta. Laitiselta huono avaus. Sivi pääsee 3-3. Junno pääsee laukumaan. Nyt oli, Laitinen on yleensä hyvä jalalla, mutta nyt oli heikompi avaus. Kady pallottelee. Nyt ei sitä riskiä ainakaan. Korsunov ja Kyty. Ja nyt saadaan pallo. Ottakaa tilaa pois Ercekiltä. Ei rikettä. Ercek kaatui. Laukaisu tasapainon johdosta. Jaa, mitähän tähän sanoisi. Jäljellä alle 2 minuuttia. Niin oli eilenkin. Tilanne oli eilenkin 2-2. Ja eilen Dynamo selvisi voittajana, kun Korsunov painii Jarmo Junnon kanssa. Ei tuota Junnoa kyllä helpolla ohiteta, se on selvä. Sentään
tämä pallo kadyn sivurajaksi menee. Korpela. Korpela vastassa Pakola. Pakola voittaa tuon. Toivola. Hieman liian pitkä avaus Heikkilälle. Ja Dynamo jatkaa. Viimeinen peliminuutti aivan kohta käynnissä. No ei sentään vielä. Kulmapotkulle mennään. Aika hyvä hyökkäys Dynamolta ja noilla takakierroilla ja jalkapohjan jätöillä on tullut hyvin tilaa tuonne Sievin erittäin tiiviiseen pulkkalikkoon. Mikko Kytölä. Aika aikaisin alkoi tuomari laskea tuota. Ja Sergei pystyttää reilusti yli. Toivola avaa Pakolalle. Pakola sinne hakee siellä Häivälää, mutta Dynamo katkoo. Ja Heikkilä haastaa. Ei saa vetojalkaa vapaaksi. Ja nyt on käynnissä viimeinen peliminuutti. Tokikin varsinaisen peliajan ja mahdollinen jatkoaika on sitten 5 minuuttia. Kentällä jälleen pikkuhuilin jälkeen Newton. Ei tässä nyt oikein askelmerkit ole kohdillaan. Ehkä väsynytkin miehistä pelannut isoja minuutteja. Ja Sievikin joutuu turvautumaan tuollaisiin roiskaisuihin. Ehkä voisi leikata, että pelin taso olisi pykälän kovempi, mikäli tämä ei olisi osa raskasta tuplaviikon loppua. Eilähän molemmat urakoivat tosiaan vaikean pelin. Ja hankivat sieltä pisteitä vieraskentältä. Jäljellä 29 sekuntia. Ja ellei tässä nyt jompikumpi loihdi pelikirjasta jotain. Hienoa. Niin tämä peli menee jatko-ottelun. Nyt Sergei kuitenkin. Sergei Kotsumo! Kirjavarassa Sergei Rakennus. Mitä on painossa päättänyt mieleesi? Kirja paino S. Sergeiltä hyvää haastattelua laidalla. Ja vieläkö tässä toistuisi eilinen? Kyllä Sievi puolustaa erittäin tarkkaan. Siellä on kokeneita Pakola, Häivälä, Heikkilä, Ertsek. Epäsuora vapaapotku. Epäsuoran vapaapotku saa Sievi. Hetkinen. Heittämällä. En sano mitään. Ei pallo kyllä mielestäni pääturajasta yli mennyt, mutta jotain outoa siinä oli. Nyt pitää laukoa. Ja näin. Näinhän se on, että seuraa siis 5 minuutin jatko-ottelu. Kampuksen Dynamon ensimmäinen pistemenetys tällä futsaliigakaudella on tosi asia. Mutta vielä on 1 piste jaossa tämän molemmille jo saavutetun tasapelipisteen lisäksi. Ja se ratkotaan seuraavasti. Ensin 5 minuutin jatko-ottelu, mikä pelataan loppuun saakka. Ja mikäli ottelu on vielä tämän jälkeenkin tasan, mennään voittomaalikilpailuun. Ja uutuutena tälle kaudelle voittomaalikilpailua ei enää lauota tuosta maalivahtien kannalta hieman epäinhimillisestä 6 metrin pisteestä, vaan voittomaalikilpailut lauotaan tänä vuonna 10 metrin vapaapotkupisteeltä. Ja ainakin eilen 3 ottelun otannalla se johti siihen, että nämä voittomaalikilpailut olivat erittäin pitkiä. Tampereella PP vastaan FC Kemi 14 laukoja paria. Ja kyllä siellä maalejakin tuli, mutta silti mentiin 14 pariin.
Espoossa GFT vastaan Sievi 12 laukoja paria. Samoin pallo kävi maalissa monta kertaa, mutta aina samassa vuoroparissa. Sen sijaan Pirkkalassa PJK ja Tervarit eivät tarvinneet edes kolmansia laukojia. Tervarit voitti suoraan 2-0 voittomaalikilpailun. Tänään ei välttämättä kuitenkaan voittomaalikilpailua tarvita, sillä ensin katsotaan mitä käy tässä 5 minuutin jatko-ottelussa eli jatkoajalla. Koko rahan edestä yleisölle, koko rahan edestä teille siellä kotisohvilla, kotikatsomoissa, läppäreillä, kännyköillä, tableteilla. Tämä on Futsal Liiga TV ja Lebbis Productionsin tuotanto Jyväskylän monitoimitalolta. Miesten Futsal Liigaa, Kampuksen Dynamo, Sievi FS tasatilanteessa 2-2 alkaa jatkoaika. Dynamo! Ja Ercek. Hyvin isoilla minuuteilla Junno Ercek tänään. Sergei riistää Pakolalta aivan erinomaisesti. Kytölä. Orpela. Kytölä. Korsunov. Ai, että oli hyvä aihio. Korsunovilta hyvä pikku laitanosto. Ihan ei Jani Korpela siihen ehtinyt, eikä ehdi tuohon Joni Pakolan takavasarasyöttöön myöskään Nikola Ercek, joka painii pohjapelaajana Jani Korpelan kanssa ja voittaa tuon pallon. Ercek. Ei saa päästä kääntymään, eikä pääse kääntymään Aleksi Kylmälä. Kytölä, Korpela, Korsunov. Ai että. Jälleen erinomainen idea, mutta toteutus hieman vajaa. Junno vastaan Kytölä. Hyvin tuttu parivaljakko. Kytölä tuijottaa silmiin Junnoa. Käyttää käsiä sääntöjen puitteissa ja paluu lähtöruutuun. Kytölä vastaan Junno. Ja pallo Dynamolla. Olipa hyvä taistelupari. Eikä sitten nyt ihan selvää voittajaa löytynyt, mutta joka tapauksessa pallo on Dynamolla. Nippe Laitinen vie siinä Junnoa, mutta ei sitten syöttösuuntia ehkä ole tarpeeksi tai joutuu luopumaan pallosta ennen kuin 4 sekuntia on täynnä. Jatko-ottelua pelattu 2 minuuttia. Sergei Korsunov. Radin Newtonille. Arash. Newton, Radin, Arash kentällä kuoretta, vähemmän kuormitettua jalkaa, Sergei, Radin, Arash, nätisti kulkee pallo, mutta murtautuminen vaikeaa, jatkoaika jo puolessa välissä, nopeasti se on mennyt. Ja nyt on haastaa Ercekkiä ja hankkii rajapotkun. Tosiaan jatkoaika on lyhyt, vain 5 minuuttia ja kyllähän tätä tietysti voisi tarjota tällaisissa ottelussa vielä tuplatenkin 2x5 minuuttia, jos sellaista joskus päätettäisiin tehdä. Tänä vuonna kuitenkin aivan ristiin menee siinä ajatukset kolmikolla Newton Junior, Kikiradin, Sege Korsunov. Pallon takana Henri Heikkilä. Junno. Heikkilä. Heikkilä vastaan Korsunov. Antaa Junnolle.
mutta ei. Newton, Radin. Ja taas kerran erinomaista, vähän tuorettakin ideaa sinne haettiin, mutta pikkusen ehkä metrin tai puolitoista oli syöttö vajaa tai liike, jompikumpi. Kytölä painii pallon Kylmälältä, joka painii pallon Newtonilta. Jatko ottelua jäljellä alle 2 minuuttia. Newton antaa aivan väärästä kohdasta rajapotkun. Henkilökohtaisesti toivoisin, että ratkaisu syntyisi mieluummin tässä jatko-ottelussa kuin voittomaalikilpailussa, mutta toki jos näin ei tapahdu, niin voittomaalikilpailu sinne mennään. Mikko Kytölä pitää pitkään palloa. Ja nyt pitäisi tulla Radinin puolustamaan tai prässäämään, niin kuin hän tuleekin. 1,5 minuuttia jäljellä. Ercek käynnistää luuppipallolla. Ja Mikko Kytölä katsoo parhaaksi toimittaa pallon turvallisimmalle vesille sivurajan yli. Ajassa 43.38 kulma. Ja Nippe Laitinen saa tuon kimmokepallon. Newton, Kytölä, Radin, Aras, Kytölä. Nyt on Arasilla tilaa, on lääniä. Ja viimeinen peliminuutti, jatkoajan viimeinen peliminuutti. Mitä tapahtuu? Nyt puhutelussa vuorostaan kadulta Arash ja Sieviltä Ercek. Tuumaakaan ei anneta periksi kyllä täällä. On vaikeaa. Vaikea on löytää tuosta Sievin nelikosta, joka oikeaoppisesti liikkuu, repii, raastaa, paini ihan niin kuin pitääkin. Ei sieltä kovin paljon aukkoa löydy. Kylmälä. Heikkilä. Heikkilä meinaa hukata pallon. Aikamoinen. Näinköhän on, että täällä Monnerillakin nähdään Kampuksen Dynamon liigahistorian ensimmäinen 10 metristä potkaistava voittomaalikilpailu. Saa nähdä, mitä tässä vielä tapahtuu 40 sekunnin aikana. Maalinhan tässä voi tehdä vielä kumpi hyvänsä. Kun siinä Mikko Kytölä puolustaa Jarmo Junnoa. Ja kello käy vähiin. Aika hyvä. Aleksi Kylmälä sai pikku osuman, mutta ei maalia. 32 sekuntia. Saa nähdä. Aika tarkka, mutta ei kaveria Mikko Kytölällä. Näinkö tässä on nyt molemmat alistuvat voittomaalikilpailun odottamiseen? Ei ainakaan kauhean aktiivista ole tämä hyökkäyspeli eikä prässääminen. Vähän väsynyttäkin, mutta juuri tässä oli sinne viimeiset 14 sekuntia, milloin se ero mahdollisesti tehdään. Kytölä, Radin pitää lähettää jo Korpelalle pallo. Korpelan pitäisi voittaa tämä. Korpela sen tekeekin. Heikkilä 3-2. Ja ei tästä tullut mitään. Ei tule ratkaisua. Kumpikaan ei ole toista parempi. Kyllä tässä oikeastaan pelitapahtumiin nähden, niin voidaan sanoa, että tasapeli on aika
aika lailla peliä kuvaava ja oikeutettu lopputulema näin jatkoajankin jälkeen. Dynamolle siis ensimmäinen pistemenetys tänä vuonna. Sieville niitä on jo useampia, mutta kyllähän tästä näki ilman muuta, että ilman kahta avainpelaajaansakin tai jopa useampaa pelaava Sievi on yksi näitä futsalliigan kovaa naamoja, jotka taistelevat aivan varmasti kirkkaimmista mitaleista, kun kevät tulee. Vaikka nyt tällä hetkellä sarjataulukosta sattuisikin löytymään sijoilta 5-7, niin tämä on Suomen parhaita joukkueita ja osoitti sen jälleen kerran tällä Monnarilla. Sitten katsotaan, ketkä kolme laukojaa joukkueet passittavat voittomaalikilpailuun. Siis viidellä ei mennä, vaan kolmella. Eikä sitä kolmeakaan tietenkään silloin tarvita, jos kahden ensimmäisen laukojan jälkeen tilanne on 2-0. Saas nähdä. Jos saa veikata, niin siellä saattaisi olla Dynamolla ehkä ulkomaalaiskolmikko Radin Vidakovic, Newton, mahdollisesti Korsunov, Korpela, Kytölä, en tiedä. Ja jos saa veikata, niin Sieviltä Junno Ertsek, ehkä Jesse Heinonen, ehkä Pakola. Aika lailla vaakakupissa puntit tasaan minusta tässä lajissa. Nyt näyttäisi siltä, että Jani Korpela on ensimmäinen laukoja. Määräys voitti Kemin 7-3. PV70 voitti puolestaan Tervenet 4-1. Kyllä. Kadu aloittaa Korpelalla ja yksi pelaaja, joka ei lauo, on Newton Junior. Newton on jääbussin kanssa jossain aivan muualla kuin laukojien jonossa. En usko, että hän on laukojien. No nythän kyllä sinne menee keskiympyrään muiden kanssa, mutta en usko, että hän on yksi laukojista. Tokikin. Eilenhän nämä meni 14 pariin, että tässä voi olla pitkä ilta vielä meillä nautittavana. Jani Korpela vastaa Miika Toivola. Ja ensimmäisen pallon voittaa Sievi. Miika Toivola nappaa siitä alafemman nippelaitiselta. Tilanne 0-0. Myös Sievi lähettää maajoukkuepelaajansa ja numero 8 kympin täplälle. Hänen nimensä on Jarmo Junno. Ja häntä vastassa Niila Ville Laitinen. Sievi johtaa 0-1. Ja on pienen askeleen lähempänä kahta sarjapistettä tästä ottelusta. Kadun toinen laukoja on nimeltään Christian Kiki Radin. Ja Radin laukoo ohi. Sievi edelleen lähempänä voittomaalikilpailun voittoa. Ja kyllä sieltä vaan vanha sotaratsu Joni Pakola on pallon takana. Jos Pakola tämän maalin ampuu, niin tämä päättyy siihen. Mutta jos Nippe torjuu, niin mennään viimeiseen vuoropariin. Laukoja pariin. Pakola vastaan Nippe. Ohi. Tarvitaan kolmannet laukojat. Ja kadun kolmas laukoja on Sergei Korsunov, joka on jo tämän päivän eräänlainen sankari. Kahdella maalilla on tuonut kadulle edes yhden pisteen. Mitä tekee Sege nyt? Tolppaan.
Ja näin tässä käy, että Sievi Futsal vie 2 sarjapistettä Pohjanmaalle. Karylle jää 1 tasapelipiste käteen ja sarja kärki tiivistyy. Kady siellä tasapisteissä GFT:n kanssa ottelun vähemmän pelanneena 19 pistettä ja Sievi ottaa pikkuharppauksen kohti kärkeä. Tänään siis täällä Monnarilla Sievi voittomaalikilpailun jälkeen voittajaksi 2-3. Ja katsotaan vielä parhaiden pelaajien palkitsemiset ennen kuin sanomme täältä kuulemiin. Täällä on Ilakson toimitusjohtaja ja Kadyn nälkäisin pelaaja on numero 10 Sergei Korsunov. Sergei Korsunov. Ja tämän nälkäisimmän pelaajan jälkeen vielä parhaat pelaajat. Kirjapaino S. Jarmo Junno. Sievin parhaana palkitaan Jarmo Junno, joka muuten teki tuossa sitten vielä pelitilanne maalin lisäksi voittomaalin kilpailumaalin. Numerolla 10 Sergei Korsunov. Ja Kadylta sama mies. Sergei Korsunov. Kiitos, hyvä yleisö. Me täältä Parvelta Lempis Productionsista kiitämme teitä katsojia kotisohvilla striimien äärellä. Ja palaamme ääneen Monnarilta joulukuun 16. päivä, jolloin täällä todellista herkkua kärkiottelussa. Toivon, että se on kärkiottelu siinäkin vaiheessa vuotta vielä. Kady vastaan GFT sunnuntai 16. joulukuuta. Siihen asti täältä kiitos ja kuulemiin.